Mitkä on sun aikaisemmat muistot Afganistanissa? Millaisia muistoja sulla oli siellä lapsuudesta? No 5-vuotiaana kyllä muista jonkin verran asioita. Et ne ensimmäiset asiat oli niinku panssarivaunuja ja muistan vieläkin, kun paettiin Afganistanista Pakistaniin pakettiautolla, jossa oli monta perhettä laitettu päällekkäin sinne autoon, niin muistan, kun esimerkiksi talibanit avasivat sen auton tarkistaakseen. Auton oven ja tarkistajat, ketä tässä on. Ja niin, että muistan niitä asioita, että valtava määrä stressiä tuollainen tilanne. Lapsi ei sinänsä niin kuin ymmärrä tollaisia asioita, mutta lapsi huomaa kaiken vanhempiensa kasvoista. Niin siinä sitten huomaa niin kuin se heijastuu isoveljen se tai siskon tai äidin kasvoista, että okei, nyt asiat ei ole hyvin tai nyt on joku tilanne päällä. Niin sitä kautta niin kuin mä muistan noita asioita, että mehän niin kuin Kabulissa me nähtiin, että ne panssarivaunut niin kuin ajo ohi ja sitten sen päälle istuu ne talibanit ja niitä kyllä mä muistan vieläkin. En pysty yhtään samaistumaan silleen lapsena ja joutuu näkemään noin paljon taitollisia asioita. On hyvin vaikea samaistua siihen, jos ei ole ollut siinä tilanteessa. Et jos puhutaan jostain sairaudesta, että mä oon ollut kipeä, niin toinen ihminen voi samaistua, koska sekin on ollut kipeänä. Mutta tällaiset asiat, niin mun mielestä niin kuin niihin on mahdotonta samaistua, jos ei ole ollut samassa tilanteessa. Te muutitte sieltä tuonne Pakistaniin, ja Pakistanissa te asuitte jonkin verran aikaa, oliko se? Kuukauden verran, kunnes löydettiin semmoinen tavallaan tie, reitti. Meidän mielestä luotettavan salakuljettajan. Niin sitten salakuljettajien kautta Iraniin, jossa sitten asuimme noin 6 vuotta. Miksi sanoit meidän mielestä luotettava? No koska eihän niin kuin salakuljettajat ole luotettavia ihmisiä. Ne tekee vähän shady business. Puhutaan salakuljettajista. Mutta sitten niin kuin, kun olet jossain vaikeassa tilanteessa, sun pitää löytää, että kehen sä voit luottaa enemmän. Onhan niitä ihmisiä paljon. Niin me löydettiin vaan semmoinen, tai se salakuljettaja vakuutti meidät. Niin sitten se sai niin kuin meidät luottamaan heihin. Niin sitä kautta päädyttiin Iraniin. Oliko siinä äijässä jotain muita shady juttuja tai huomasitteko sitä? Tai no mä en muista, mutta niin mä kuulen vaan niitä, kun tarinoita. Esimerkiksi vanhin veli puhui joskus äidin kanssa niistä. Mä muistan, että me oltiin Pakistanissa. Mä muistan, että kun äiti ja isoveli meni tapaamaan sitä salakuljettajaa, mä olin aina mukana. Sen takia, että mä olin tosi utelias poika, että aina kun äiti halusi mennä jonnekin, mä olin silleen, että mäkin haluan tulla. Ja se niin kuin äiti vieläkin kertoi, että mä välillä niin kuin olin liiankin utelias ja ärsyttävä. Se uteliaisuus teki musta ärsyttävän, koska me mentiin vaikka ostoksille, niin äitin piti lukea mulle kaikki niin kuin ne taulut ja paperit ja kaikki sellaiset, joissa oli jotain kirjaimia, niin mun piti niin kuin aina pyytää, että hei, mitä tossa lukee ja mitä tossa lukee, että vieläkin muistuttaa siitä. Se ehkä kertoi siitä, että mä olin halukas oppimaan, kirjoittamaan. Ehdit sä käydä koulussa tuolla Afganistanissa? Ei, mä olin 5-vuotias siellä. Milloin Afganistanissa yleensä normaali lapset aloittaa koulunkäynnin? Just silloin, no riippu perheestä, se riippuu perheestä, että jos on köyhä perhe, niin ei pysty koskaan niin kuin aloittamaan koulua. Niin. Mutta normaali ikä on se 7 vuotta sielläkin jo. Ja sitten te päädyitte Pakistanista sinne Iraniin. Millainen kokemus se oli? Oliko se samanlainen autoreissu vai oliko se jotenkin parempi, mitä se eroissa? Se oli semmoinen auto, jossa on se takalava. Joo. Niin me oltiin siinä. Niin sitä kautta semmoinen avolava. Joo, avolava. Joo, niin sitten sitä kautta. Ja sitten mä en tiedä, missä vaiheessa se oli, että me siirryttiin siitä bussiin. Se saattoi olla niin kuin Iranin sisällä, Iranin rajojen sisällä, että siinä oli sitten ihan normaali bussimatka.
että me oltiin niinku rajan toisella puolella, jos mä muistan oikein. Mm. Niin mun olisi pitänyt tarkistaa näin niinku äidiltä, mutta mä en tiedä. Joo, se mutta, mua vaan kiinnostaa itse. Niin, että et niinku ensin oli se siinä avolavalla ja sitten sen jälkeen siirryttiin ihan bussiin. Niin. Mm. Mutta ei ole tärkeää, että saa just tarkkaa lokaatiotietoa, missä sun GPS on, mutta enemmänkin silleen, että lapsena millaiset kokemukset ja mitä sä muistat siitä, että se on mun mielestä tosi mielenkiintoista mulle henkilökohtaisesti, ja mä yritän niin kuin jatkuvasti paint the picture, niin sanotusti maalaa sitä mun aivoissa, että millaista... Ne on millaista mullekin sellainen uusi tunne, että nyt kun mä muistan, että hei, mä oon elänyt tossa, nyt mä kirjoitan jotain Facebook-päivityksiä ihmisistä, jotka ovat pulassa, että hei, mäkin oon ollut tossa, mäkin oon ollut sodan keskellä, niin nämä on tavallaan mullekin uusia, niin kuin, on tosi vaikea samaistua niihin kokemuksiin. Ja sitten kun sä meet sinne takas niihin vanhoihin muistoihin, niin sä huomaat ehkä uusia asioita, mihin sä et kiinnittänyt aikaisemmin huomiota, niin siitä voi olla hyötyä. Ja se on mun mielestä hyvä muutenkin niin kuin välillä katsastaa omaa elämää. Me eletään niin nopeasti, että jatkuvasti tapahtuu asioita, niin ei ole sitä aikaa, että istuu ja hei, mitä tässä nyt on kaikkea tapahtunut. Se, monet on sanonut mulle just, että ne tykkää tulla tähän podcastiin, koska ne miettii niiden niin kuin edellistä elämää tai siis vanhoja aikoja tai mitä on tehnyt. Joo. Ja pääsee vähän sen niin kuin, tietyllä tavalla semmoinen terapia. Se on vähän tietynlainen terapia. No, en sano, että sä tarvit terapiaa, mutta... No riippuu, niin kuin, että mistä puhutaan. Niin, jos on tosi paha kokemus, niin sit se ei ole aina niin miellyttävä. Mutta sä voit sanoa suoraan aina, jos on jotain asioita, mistä mä oon puhunut sen verran näistä niin kuin ihmisille, jotka ovat kiinnostuneita näistä asioista ja mun elämästä ja mun tarinasta, niin kyllä mä oon pystynyt kertomaan. Mutta se, mitä mä halusin sanoa, on just se, että kun sä kerroit, että on kiva tulla tänne, että palaa niin kuin entiseen elämään, niin mulle tuli niin kuin, mulle heräsi just äsken semmoinen huomio, että okei, että oltiinko me niin kuin Iranin sisällä, että me oltiin bussissa, vai oltiinko me niin kuin sen rajojen ulkopuolella. Että toi niin kuin just tuli äsken mieleen, että kun mä mietin niitä asioita. Ja sä saattaisi, ehkä sua ei, niin kuin, lapsena sua ei kiinnosta, missä menee rajat. Eikä se aikuisenakaan niin kuin miettinyt vieläkään, mutta nyt kun keskusteltiin siitä, tuli mieleen. Että hei, mitäköhän silloin oikeasti tapahtui, ja sitten lähtee selvittämään sitä sen päin. Miten sä muistat Iranin, niin kuin, huomasit sä niin kuin lapsena silleen, että okei, nyt ollaan vähän eri meininki, oliko siellä vähän rauhallisempaa? Tai... Totta kai, kun pakene raunioista, yhtäkkiä tulee semmoinen tosi rauhallinen, jossa ihmiset asuvat normaalisti ja ovat tyytyväisiä elämänsä. Ja rakennukset ovat vieläkin ihan kunnossa, niin kyllä siihen heräät, että mikä tämä on, varsinkin lapsena. Kun ei tiedä, mitä siellä tapahtuu ja mitä täällä tapahtuu. Ei tiedä politiikasta, ei tiedä mistään. Niin vaan ne kuvat on paljon erilaisia.